Niin, nyt ollaan Alastaron moottoriradalla. Täällä on RM Heino moottoripyöräliikkeen järjestämä ratapäivä. Nyt tuli tänne ajeleen. Mulla on semmonen tausta, että 10 vuotta sitten mä harrastin ihan aktiivisesti rataa jo semmosen 5 vuoden ajan. Ja loppujen lopuksi ihan siellä nopeusryhmässä asti. Mut sit mulla oli vaikka on ollut pitkä tauko, että 2018 oli viimeksi radalla. Mut nyt kun mulla on tämmönen vähän parempi pyörä taas, niin ajattelin lähteä uudestaan koittaa, että miten se nyt oikein menikään. Et mä oon nyt keskihitausryhmässä sitten, mistä lähden koittamaan. Triple pyörä, mikä sopii kyllä ihan hyvin tänne radalle. Tässä on aika laadukkaat nämä komponentit löytyy sinne takaiskariin ja brembojarrut ja muuta. Niin tämän kanssa varmaan ihan kiva ajaa tuo radalla. Et eihän tää on niinku kyykkypyörä, tää on niinku nakupyörä, että ajoasento nyt ei ole niinku optimaalinen, mut katsotaan miten menee. Lähtiin tuosta ajanjakokauksesta aamuun, kun mulla oli lähtöön pieni viivästys. Mun kotimekanikko oli taas ollut vauhdissa. Mä vaihdoin tähän just ton eturenkaan. Ja sit kun mä lähdin aamun liikkeelle, niin luistonestuvalo vaan vilkku tossa kojelaudassa ja ABS-valo ja pyörä ei ottanut kierroksia eikä antanut mennä yli 20. No niin, mikäs tää nyt mättää? Niin sit mä aloin tutkia, niin mullahan oli etupyörä väärinpäin. Mulla oli aikaisemmin vaihdettu toi takapyörä, niin mä loogisesti ajattelin, että noitten kuvioiden kuuluu olla niinku samaan suuntaan eteenpäin niinku takanakin. Ja laitan toi etupyörä ensin silleen päin. No, sehän se oli se ongelma, ei sen kuulu olla niin, vaan se on juurikin niinku päinvastaisen suuntaan. Eli siinä oli tehtävä tähän nopea eturenkaan käännös aamulla, että sai ton luituneston anturin samalle puolelle, missä toisen tunnistinlevy tai miskä toi sanotaan on. Siihen meni varmaan joku 45 miljoonaa, kun mä sen kanssa ähkäilin siinä, pähkäilin. Joo, eli ajakuus oli just loppumassa, kun mä ehdin tänne perille. Että joo, kotimekanikko taas vauhdissa. No, ensi kerralla muistan
kun laitan etupyörää, pitää katsoa kummin päin se nyt sinne oikein pitäisi laittaa sitten. Joo, täältä Alastara löytyy nyt ratapäivältä ihan tämmöisiä pyöräharvinaisuuksia. Tässä on tämmönen Augusta Brutale Rush. Tää on kuulemma 300 kappaleen erä, mitä näitä on tehty. Melko harvinainen laite. Pitää itekin ihan kotona googlettaa, mitä siinä on. Kaikkea erikoista. Kuulemma paino on jotain 200 kiloa ja heppoja on, oliko se 208, mitä omistaja kertoo. On kyllä upean näköinen laite, että näitä ei ihan joka päivä tule vastaan. No niin, mä oon taas lähdössä kotia päin jo. 4 senttiä tuli ajettu. Pitkä kotimatka, niin mielellään lähtee silleen niin kuin ajoissa. Kello on nyt 5. Ja kyllähän se hauskaa oli taas pitkästä aikaa toi rata-ajelu. Saa nyt nähdä paljon tulee jatkossa ajeltua, mutta ensi viikonloppuna mä oon tulossa tänne uudestaan, kun täällä on motorkin ratapäivä.